Biolan Oy käsittelee Eurassa erilaisia maatalouden ja metsäteollisuuden sivuvirtoja ja valmistaa niistä orgaanisia lannoitteita ja kasvualustoja. Mosku-hankkeen tuloksena me toivotaan, että me saadaan sellaisia raaka-aineita jatkuvaan tähän meidän toimintaan, joilla voidaan korvata neitseellisiä raaka-aineita yhä enemmän meidän tuotannossa. Työpaketteja on 4. Ensimmäinen, oikeastaan se, mistä koko hanke sai alkunsa, on hevosenlannan käsittelyn laajentaminen. Tällä hetkellä käsittelemme vain turvekuivitettua hevosenlantaa, mutta painetta olisi ottaa muunkinlaista raaka-ainetta. Näissä kenttäkokeissa me sitten tutkimme ja selvitämme, miten hevosenlanta ja kaikki muutkin nämä tutkittavat uudet mahdolliset materiaalit käyttäytyy näissä todellisissa kenttäolosuhteissa ja millaisia tuotteita ja tuoteryhmiä niistä mahdollisesti voidaan tulevaisuudessa valmistaa. Toiseksi työpaketiksi meillä valikoitui tämä meidän perinteisen kanankakkaraaka-aineen jalostaminen vielä pidemmälle kuin mitä me tänä päivänä tehdään. Ja tarvetta olisi saada myös peltolannoitekäyttöön soveltuvaa lannoitetta broilerin lannasta. Tässä hankkeessa me tutkimme myös kasvatuskokein näitä uusia potentiaalisia raaka-aineita ja niistä valmistettuja tuotteita. Kolmas työpaketti meillä on myöskin tämmöisen tavallaan maatalous, luonnon biomateriaali hyödyntäminen, eli ruokomateriaali hyödyntäminen. Meitä on siitä asiasta monet tahot ottaneet yhteyttä, että tämän tyyppistä raaka-ainetta olisi tarjolla ja nyt ollaan sitten katsomassa, soveltuuko se meille. Biolanin Mosku-hankkeen 4. työpaketti käsittelee biohiiltä ja sen hyödyntämistä. Mehän ollaan hyödynnetty biohiiltä jo useita vuosia meidän kasvualustatuotteissa, mutta nyt haluttiin päästä syvemmälle biohiilen tuottamiseen ja erilaisten materiaalien biohiilen rakenteeseen. Tässä Mosku-hankkeessa on yhtenä tärkeänä sivujuonteena myös se, että kaikkia raaka-aineita ei voi suorastaan ottaa siitä vaan hyötykäyttöön tuotannossa, vaan niiden käsittelyyn saattaa liittyä esimerkiksi lannoitelakiin liittyviä tai kemikaalilainsäädäntöön, ympäristölainsäädäntöön liittyviä asioita. Lannan biohiiltähän ei tänä päivänä vielä saa hyödyntää kasvualustatuotteissa, sillä ei ole tyyppinimeä ja myöskin biohiilen tuottaminen vaatii REACH-rekisteröinnin. Mosku-hankkeessa me pyritään hyödyntämään niin sanottuja lähiraaka-aineita, eli mietitään sitä, että mikä on logistisesti järkevä matka tämmöisiä raaka-aineita kuljettaa. Mehän perinteisesti ollaan nytkin hyödynnetty broilerin lantaa, joka tulee noin 100 kilometrin säteeltä, ja näiden muiden jakeiden suhteen pyritään samaan.